harvoin mainittua osaamista. Haastattelutilanteissa Headhunter käy läpi kandidaatin osaamisprofiilia ja miten se soveltuu juuri kyseiseen tehtävään. Kun haastateltavaa tässä tilanteessa pyydetään kuvaamaan osaamistaan, niin olen huomannut, että tietyt osaamiset jäävät mainitsematta, koska ne eivät kuulosta tarpeeksi mielenkiintoisilta ja trendikkäiltä. Tässä muutama esimerkki perusosaamisesta, jota kuulisin mielellään mainittavan useammin. Hallitsen ajankäytön erinomaisesti. Jos osaat hallita ajankäyttöäsi ja osaat priorisoida tekemistäsi, olet todennäköisesti tehokkaampi työntekijä ja saavutat tavoitteesi muita nopeammin. Tuntuu ehkä vähäpätöiseltä asialta, mutta voi olla tuntuva kilpailuetu. Jos emme puhu, niin kuuntelemme vai mitä? No ei aina, sillä usein keskitymme kokonaan suunnittelemiseen siitä, mitä aiomme sanoa seuraavaksi, jolloin ote keskusteluun irtoaa. Kun henkilö sen sijaan kuuntelee aktiivisesti, hän keskittyy ymmärtämään, mitä keskustelukumppani aidosti sanoo. Ja tämä antaa uskottavuutta ja vaikuttaa oleellisesti päätöksenteon laatuun, siis selvä kilpailuetu. Minulla on tunneälyä. No, tämä on hyvän johtajan tärkeä ominaisuus. Kiinnostut muista ihmisistä ja olet empaattinen. Osaat lukea muita, tulkitset toisten käytöstä ja ymmärrät, mitä he tarkoittavat. Tunneälyä omaava johtaja osaa ja pystyy nostamaan organisaation tuottavuutta muita tehokkaammin ja samalla lisäten viihtyvyyttä. Osaan olla positiivinen. Voi kuulostaa naivilta ehkä, mutta ei todellakaan ole sitä. Tämä on arvokas ominaisuus, varsinkin haastavina aikoina. Positiivinen ihminen on yleensä optimisti, jolla on hyvä itseluottamus, joka puolestaan on syntynyt kokemuksen kautta ja oivalluksesta siitä, että vaikeudet ovat sitä varten, että ne voitetaan. Positiivisuus tarttuu helposti koko tiimiin ja sillä on tuntuvat vaikutukset toimintaan. Osaan sanoa ei. Tämäkin on positiivinen ominaisuus. On todettu moneen kertaan, että jos ihminen ei osaa sanoa ei, stressin ja loppuun palamisen riski kasvaa. Harva osaa kieltäytyä rakentavalla tavalla, kun uutta näkyvyyttä lisäävää tekemistä on tarjolla. Kieltäytymällä asiallisella tavalla osoitat kuitenkin, että osaat priorisoida tekemistäsi ja haluat varmistaa, että suoritat jo sinulle annetut tehtävät mallikkaasti. Huolehdin yöunestani. On pitkään tiedetty, että nukkuminen on hyödyksi aivoillesi, jotka puhdistuvat haitallisista proteiineista nukkuessasi. Tämä putsausprosessi vaatii tietyn määrän tunteja joka yö, ja tätä puutetta ei voi korjata edes suurella määrällä kahvia. Hyvin nukkunut työntekijä on siis muita tehokkaampi. Tässä siis muutamia harvemmin esitettyjä, mutta tärkeitä osaamisominaisuuksia. Kun sinä olet seuraavassa haastattelutilanteessa, niin mieti, mitkä näistä sopivat sinun profiiliisi ja otan esille. Toivottavasti tästä oli hyötyä sinulle.